Mitäs se Alina-kulta antaa meille tänään päivälliseksi? Ruokaa. No, no. Mikäs se Alina nyt oikis mitään? Täällä on otettu uusi tyttö. Ai, että uusi tyttö? Minä en enää isaa tähän keittiön. Tänne kuljetaan viikoja ulkomaita. Työpalvelun ihmisiä. Milloin se tulee? Tänäkö päivänä? Luuletko sinä, että se pestataan tänne sinua varten? Juu, tää neljä vartenhan se tänne pestataan. Keittiöapulainen. Odottakaa vähän. Minä olen se uusi keittiöapulainen. Keittiö on talon toisessa päädyssä. Päivää, onko tuolla keittiö? Onkos neiti nyt se uusi? Ihan uusi. Ai ai. Saanko minä sanoa, että ai ai? Olkaa hyvä. Ai ai? Kuka te olette? Kuulutteko te asiaa? Minä olen tallirenki. Tallirenki? Joo. Sehän on hurmaava. Oletteko te tosiaankin tallirenki? Olen. Eikös neidistä koskaan ennen ole tavannut tallirenkiä? En. Niin paitsi romaaneissa. Alina! Mitä? Tämä on nyt se uusi neiti. Minä olen Iida Leist. Iita tulee sisään. Kiitos. Kiltin näköinen. Vai niin? Oikein siistin näköinen. Vai niin? Hänestä voi olla sinulle suuri apu. Vai niin?